Mä rakastan kukkasi. Mä tykkään kerätä paljon eri lajikkeja. Niitä osteta, vaihdeta, saada ja varasteta. Kaikki kasvinkasvattajat tietysti tietää, että varastettu taimi kasvaa aina parhaiten. Se ei nyt tietenkään tarkoita sitä, että mennään vohkimaan naapurin kukkapenkkiin kaikki kasvit. Vaan semmoittes kun mennään kyläänkin, niin voi, sulla onkin kiva värinen pelakut, varastanpa tosta taimen. Ja emäntä kääntää hienovaraisesti katsensa poispäin. Mut kiittää ei myöskään saa koska. Jos te rupeat kasvista kiittämään, niin peli on menetetty.